Noniin. Pikku valmistelut ja kahvijuonti. Pitäisikö me ruveta spekuloimaan vähän etukäteen, että niin kun täällä pellolla ruvetaan pyytään 10. päivä merihanhia, niin miten se vaikuttaa? Tämähän on just parasta, kun ei ole vielä mitään näkynyt. Ei tiedä näkeekökään, mutta 10:50, niin normaalisti tämä tilanne 21. elokuuta, niin tietää, että 5. Mutta nyt ei tiedä. En usko, että montaa tilannetta edes tulee niin kuin hanhia. Pari tilannetta ja ne painaa mereen. Osiin. Antti ammuu. Elää vielä. Mitä? Mitä päivää? Ei olisi haitanut, vaikka olisi vähän pilliä jossain kohtaa käyttänyt, kun ne kävi tuolla kiertäneen. Tuskinpa tulleekaan. Ammo vateen. Joo. Ammo. Ammo. Pari metriä ei. Jaako. Melekoneen aamu. Mitäpä sanoo han? Rauhassa. Ootte oikea. Niin. Nyt Jaako, jos väität, että minä ampun, kun mä en ampunut laukausta. Mitä täältä repiä? Toi on ihan yliärrystetty. En mä pikkupoika. Kaikki sattumassa täällä ei ole yhtään poika. Näikkönä tuo ilme. Näikkönä tuo ilme. Hymyin tuohon perään. Puh, puh.